on semmonen video kuin, että avataan paketteja, mitä me ollaan saatu. Ei teiltä, vaan ihan tuolta tilattiin. Ja me aloitetaan sille, täältä pussista otetaan. Mä otan tän. Eikä. Ota se sieltä. Eli nyt aloitetaan heti, eikä yhtään, tiedättekö? Mut siis täällä. Oh my god! Siellä on ne karkkarit. Älä paljasta kaikille. Kumman noin on? Mun. Noin on sun. Ne on aika isot. Ainakin kasvunvaraa löytyy. Se kun tän menee. Mun pitää kokeilla tätä. Anteeksi nyt hyvät naiset ja herrat. Minä kokeilen tätä nyt. Onkohan nää nyt liian pitkät sun? Ihan sama vaikka olisikin. Otinkohan mä liian iso koon? Oh my god, muutas ne mun. Mun pitää avata se. Herra Jumala. Mä en tiennyt. En mäkään. Sinä et mene siihen vielä kiinni, ronttipylly. Auta! Ei juman suikkaa. On sä kunnossa? Tiedän. Laitanko minä sen Mun on sinulle? pakko itelle tehdä johonkin tähän asti oman reikä tälle. Ja mikä hitto sinäkin olet? Mä laitan ne sulle. Mä oon korkkareiden asiantuntija, siksi mä rakastan korkkareita. Siis katsokaa miten upeet nämä lumien korkkarit on. Nää on niin hienot. En voi käsittää miten upeat. Koita sit kävellä. Joo, annatko sen toisenkin? Joo, Mutta se niin kato. paukuttaa, ne tulee vähän tylsää. Nähdään pian. Ihan sinne, että mun upean käden. Eli voiko sä vähän näyttää silleen, tiedätkö? No kato. Voitko näyttää silleen, tiedätkö? Just näin. Mä oon siis, nää on tämmöset. Ne on oikeesti sikakivat. Noi on hienoa. Ja näillä käveleekin ihan superkivasti. Ne on ihan superihanat. Että oli vörtti ostos, eikä mikään on se hyvä. Mikä toi on? Ei. No niin, nyt mä otan. Toi se sun! Avaa se. Mä otan meidän varulta sahtia, jos me saadaan nousi. Tämä on hieno. Katso miten upeeta on. Se on, laita päähän. Oota, älä hättäile vielä. Sori, mulla vuotaa nokka. Sä oot ihan soleikuimpipsä. Eikö se ole Saanko hienoa? mäkin testaa? Siis oikeesti joo. Mut entä jos se olisi tuolla korvien välissä, tiedätkö? Ei sen kuulu olla korvien välissä. Mut jos se olisi täällä. Kato nyt miten Hyi! Älä kato sitä. Tum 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 tum. Sieltä tuli se tuohon. Niin ihana. Onks ne samanlaiset? Mun on black. Niin, no on samanlaiset, mutta sulla on vaan musta. Ja mä halusin siksi mustan, koska meillä on Halloween-bileet, niin nää sopii siihen. Niin, ja tota voi käyttää vaikka synttäreillä. Hienoa. Saanko mä sit myös testattua? Joo. Toi sopii sulle. No hyvä. Tänne mun tarvitse. Mut tähän sika ihanaa. Kokeilepa. Okei, ei nää ehkä olekaan semmoista. Mut tässä Tää on vähän ne isompi. Tai silleen täältä se. Tai vähän lyhyempi. Apua. Tää on hieno. Se on ihan niinku semmonen iso. Nyt on sinun vuoro nostaa. Mä otan tän. Oh. Sun ripset. Nekin vois katsoa tässä samalla Toivottavasti sä avata. et ota mitään muun. Ei voi. Sun korkkaritkin on vielä ottamatta. Sä sait tulos! Hei, tää on vielä jotain. Mitä tää on? Katsotaan. Mä en käytä näitä, koska nää on kuitenkin Temusta. Anteeksi, että tilaan sieltä, mutta minä tilaan sieltä, jos minä haluan. Mutta siis en tuu käyttää näitä, koska en minä halua mitään kemikaaleja mun silmiin. Mutta tätä mä saatan käyttää, mä vaan putsaan nää ensin. Ja sitten tässä ne ripset. Noi on niin ihana. Onks tää mut ihana siinä? Kun toi. Moi. Nyt sun vuoro. It's my turn. Kato ette tota mun.
pussi. Ihana. Älä ota vielä. En ota, mä otan seuraavan. Mitä täältä tulee? Mitä täältä tulee? Tää on ihana pussu. Niin, toi on niin hienoa. Katso. Se vaan revitsee ja mä oon silleen... Niin se vaan... Ja mä vaan... Ei kuulosti. Tää on ihana. Joo. Sori. Voitko ottaa pausilla? Mä haluan testaa tätä. Sä voit testata sitä, vaikka muut näkee. Sä voit Niin, mutta silleen... testaa myöhemmin. No joo. Mut kummin päin tää menee sitten? Näet. Toi sitten ei oo silleen liian. Toi menee näin päin. Miten se on nyt? Se menee mun mielestä näin päin. Siis... Niin. Vai näin päin? Niin päin. Hei kuuluu. Mitä näillä? Tää! Eikö se mene just... Näin päin? Girl, I don't know what I do. Se menee noin. Eikä mene. No kuitenkin me selvitetään tää asia myöhemmin. Joo, ja nyt mä otan... Nää on nää mun! Ihanaa. Toi ei oo ihanaa. Katsokaa kuinka valtava tämä on tämä. Haista. Haisee Temulta. 3/8 koko. Tää 3/8 on mulle just hyvä. Se on hyvä juttu. Onko kasvunvaraa sulla siinä? Mulla on. Mä haluan koittaa kävellä näitä nopeasti. Nääkö semmoset kiertävät? Mitä helekuttia. Siis pitääkö mun työntää mun jalka tästä? Kyllä. Vai et onks nääkin kiertävät? On. Enpä tiedä. Osti nää. Katso kuvaa. Ei tiennyt, että nää on kierre. Mut nää on. No en minä voi kaikkea huomata. No et voi. Ihana, Miten että tää nää on vielä kuuluu lisää. laittaa jalkalumi? Oi, Kato. No mä otan sitä. Ei kynsiliimoja. Aika paljon. No nää onneksi tulee käyttöön sitten. Nyt sun vuoro. Ja kynneet. Toiset kynneet. Mikä se on? Nää on ne sukkahousut. Mä en Nää itekään on söpöt. Mut tuleeko näistä mukana kynsiliima? En tiedä, mutta mulla on tässä, sä saat tästä, jos haluat. Ei tuu mukana kynsiliima. Sä saat tästä yhden, jos haluat. Oi onnoks. Kiitos, olet ihana ihminen. Niin sinäkin. Mä en nyt jaksa avaa näitä oikea oppisia. Siis näytetään vielä kertaalleen, että mitä me saatiin. Eli nämä ihanat tiarat. Sitten nämä kengät. Ihana, kun näitä mun fuuttia. Ihana, nää on tällaiset. Nää on vähän haisut ihossa. Joo. Ja sitten nämä sukkahousut. Mä annan lainaa näitä yhdet sulle. Mut lainaa. Et saa maksaa, koska minäkin tarvin näitä. Ehkä. En tiedä milloin, mutta joskus ei. Ja sitten nämä liimat, nämä kynnet ja olikohan tässä sitten kaikki? Jos näitä oli 10, niin oli. Eli sanotaanko me nyt, että kiitos kun katsoit ja sitten bla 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 bla. Joo, eli Kiitos kun katsoitte. Blä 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 blä. ja on tulossa muitakin videoita. Meillä on ollut aika paljon taukoa tässä välissä, mutta älkää antako se haitata. Ja me ei siksi kuule tuosta kohtaa, kun me haettiin nää, koska mun äiti haki postia ja se luuli, että se oli sen posti. Niin se haki tämän postiin tänne kotiin, niin ei tarvinnut hakea itse. Mutta siis joo. Mä kokeilin vielä näitä sukkahousujen kanssa, mutta sitä mä en ehkä näytä täällä. Mutta kuitenkin. Tulkaa sitten seuraavaan videoon, kun voitte. Laitanko tämä nyt pois? Joo. Hei hei!